Hei kaikille rakkaille oppilaille! Mä teen tämän videon sen takia, koska monet teistä ovat ottaneet yhteyttä kysymässä, että milloin mä tuun kouluun ja missä mä olen ja miksi mä en ole koulussa. Oletteko olleet niin surkeita, että sen takia mä oon jättänyt teitä ja näin poispäin? No ei missään nimessä. Se on ollut minun oma päätös. Mä päätin kesän aikana lopullisesti, että minun pitää tehdä jotakin muu työ, joka se sopii paljon parhaiten minun elämäntilanteeseen tällä hetkellä. Monet teistä tietää, että mä olen yrittämässä saada mun kandin paperit yliopistosta ja se vaatii aika ja opeena mulla ei ollut siitä. Tiedätte, että aina mulla oli vauhti päällä koulusta kouluihin ja luokasta luokiin. Eli tällä hetkellä teen joku muu työ. Eli ei ollut helppo päätös. On ollut vaikea, koska teidän kanssa olen ollut jopa 5 vuotta tai vähän yli. Joku on tullut vähän tuoreempi mun elämän, mun opeen työhön. Ja te olette aina mun sydäntä lähellä. Kiitos, että te olette ottaneet yhteyttä. Että tiedän, että olen ollut myöskin teillekin tärkeä. Ja jos te kysytte, missä Mariope on. Mariope on teidän sydämessänne. Ja te olette minun sydämessäni. En haluaisi olla, minä en aio editoida tämä video, se mun tiskikone meni just päälle. Mutta te olette olleet mun elämässäni iso osa. Olen oppinut myöskin teistä tosi paljon, te olette todella rohkeita. Muistan, kun mä oon pakottanut teitä esittämään jotakin espanjaksi tai jotakin luokan edessä ja monet teistä sanoi, hirviä tai paljon jännittää. Te olette mennyt aina rohkeasti sitä esittämään, laulamaan, tanssimaan. On ollut kiva olla teidän kanssa, leipoa, syödä, käydä jäätelöillä. En voisi ottaa yksi asia, joka se on ollut parempi kuin toista. On ollut kiva harjoitella joulun aikana burrito sabanero ja jotakin muuta. Ja olen oppinut teistä rohkeutta ja tämä päätös on vaatinut paljon rohkeus. Olen ollut itse asiassa opettajana 11 vuotta ja nyt aloitan tekemään jotakin uutta. On vaatinut paljon rohkeutta ja myöskin sopeutumisen siihen uuteen asiaan, uuteen rutiineihin ja näin poispäin. Tiedän, että teille saattaa olla vähän yllättäen tämä päätös ja te olette odottaneet, että mä tulisin kouluun nyt syksyllä. No valitettavasti en tänä vuonna eikä ensi vuonna olen takaisin kouluun, mutta olen tässä kaupungissa. Mä toivoisin tosi paljon, että jos te näette minua, te voitte tulla moikkamaan. Tiedätte, että Mariope aina saa halata. Voitte moikata niin kuin ennenkin. On ollut todella kiva olla teidän kanssa. Ollut todella kiva, kun te olette rohkeasti osoittanut mielipiteitäkin ja te olette uskaltaneetkin tehdä monta asioita, joka alussa oli haastava, vaikea tai ette ajatteleet, että te pystyitte siihen, mutta tosi hienosti te olette suorittaneet kaikki. Tulee mieleen silloin, kun koronan aikana me tehtiin etäopetusta. Muistan monta asiaa. Tai sitten kun te olette sanoneet mulle, Ope, kynää. Tässä mulla on vielä kynää. Olen saanut teistä myöskin
kortteja, perustukset, siellä minun jääkäpissä on täynnä ja joka on ollut minun kotona tietää, että mulla jokaisessa paikassa saattaa olla teidän kortteja, teidän kaiken näköisiä ja mun kotona on edelleen näin, niin kuin mä olisin vielä teidän kanssa. Toivoisin tosi paljon, että olkaa kiltejä uudelle opelle. Hän on minun kaveri ja olen todella iloinen, että te saatte tosi hyvän opettajan. Ja tämä video, yritän tehdä tämä video lyhyt, että te pystytte kuuntelemaan, vaikka tiedän, että se menee vähän yli ehkä. Te voitte laittaa sen nopeus ja te voitte kuunnella, kuinka hassulta se kuulostaa se espanjan nopeudella. Kiitos, että te olette myöskin osallistuneet minun omaan henkilökohtaiseen projektiin. Ja niin kuin myös minä myöskin teidän henkilökohtaisiin asioihin myöskin välillä olen ollut siellä. Ja se on ollut todella kiva. Te olette todella empaattisia. Olen huomannut, kun luokassa, jos jollakin on ollut huonompi päivä, te olette niin menneet sen kaverin, jolla on ollut huono päivä päälle ja kaikki meni hyvin, ei tarvitse itkeä tai jotakin. Ja minä olen kyllä yrittänytkin olla siellä, mutta joskus luokassa on enemmän ja meillä on sellainen suunnitelma, joka olisi niin oppeena pitää toteutua päivittäin. On ollut kiva käydä paistamassa ruokaa joskus teidän kanssa, churroja, olemme tehneet venezuelalaista ruokakin, meksikolaista, espanjalaista ja vaikka mitä. Joskus olen tuonut bocadillos luokiin. Ja kiitos todella paljon. Kiitos, että minä sain tutustua teihin. Ja kiitos, että olette antaneet myöskin tilaa teidän sydämeen niin kuin minulle. Ja kiitos tosi paljon. Muistakaa tämä espanjan ope. Rakasta teitä. Olkaa kiltejä. Minä laulan tämän laulu teille espanjaksi. Hagan redonda la rueda y echen coplas a la vuelta, que no se anden enredando como madeja sin cuenta, como pega el viento norte. El aura se me repliega como la cabra en el cerro, vaya arrastrando una pena. Cantos de amaicha querida, clavas en mí una espina, vaya subiendo los cerros, va contemplando los ríos, va comprendiendo los sueños. Los quiero.